Näin. Nyt on helmikuun 16. päivä torstai. Tällainen lumitilanne on täällä Joutsassa tällä kertaa. Katsotaanpas kelkkareitille, miltä siellä näyttää. Tää on meidän oma mökkireitti tässä. Tässä on tätä kuusikkoa. Hetken päästä olemme reitillä. Näin saavumme nyt tähän Joutsasta tulevalle reitille. Joutsasta tulee reitti. Tästä on niin sanottu Jouteen reitti. Ja siellä avartuu Suonteen. Ja siellähän on siis zoomatas vähän. Aivan huippukunnossa. Pitääpä hakea kelkka tästä. Ihan on ajettavaa pätkää. Näin, ja täällä laavukin odottaa makkaranpaistajia. Ja tässä nähdään, missä me olemme. Tässä on... Me olemme tässä nyt, eli Suonteenjärvi. Tässä näin. Ja tästä menee reitti tuolta Viherin yli. Ja menee tuonne kylälle. Kylältä päästään tuonne Leivonmäelle. Leivonmäen pätkä on aivan huippukunnossa. Ja Mikalana on nyt vissiin ton Purnu, mikä lähtee tonne Purnuun menee toi reitti. Vielä tässä näin. Ensi lauantaina. Tervetuloa Joutsan seudun lumikissat toivottaa tänne kelkkailemaan.